No niin, suunnitelmiin tuli taas muutos. Tultiin sittenkin tänne Pikkalaan. Joo, eikä kaduta kyllä yhtään. Tää on hieno. Hieno mesta kyllä. Ja ajoitus kyllä tallahasseen nämä ajoitukset tietää. Ei okei, yksi tai kaksi auringonottajaa, mutta tuolla kaukana, mutta ei ne kuule tähän. Ja siis ei ketään. Tässä voi puhua ihan rauhassa. Tuut kesällä tänne, niin okei, himassa voit, joo, kyllä mä siinä puhun sit. En välitä, vaikka siinä on joku. Mut sit kun tossa on jengi, niin et sä jumalauta siellä. Siinä tulee pupupöksyä sit käytännössä, todellisuudessa niinku tosi paikan tullen. Niin nyt, jumalauta, tästä, mä veikkaan, että tästä näkymästä ei tuu kyllä videoa. Puhumis, eikä sitä oikein. Niin oishan siinä tietysti kuvauskohteita, mutta en mä tiedä kehtaako sitä ihan kuvaa silleen. Nyt on jumalauta. Mä kelasin tossa, niin se juna, kun junia, me ei tehdä tässä nyt ihan älyttömän pitkää. Jos junia, mut se siunti on siellä, niin siinä menee niin harvoin niitä. Eli ei tossa nyt hirveä matka Kirkkonummelle olisi, jos menis. Mä olin tuolla itse asiassa tuolla risteyksessä, siinä oli Kirkkonummi 9 ja Pikkala 3. Niin sit mä kuitenkin tulin tänne. Mut kyllä ne junat vähän kuumottais, jos niitä kuvais. Sit se, niin se paikka, se on ihan ykkös. Tai se on niin ihan tärkein juttu, se paikka. Joku hieno mesta, että se niinku, ei mistä silleen, että se menee siitä ihan läheltä nopeasti, vaan vilahtaa ohi, vaan kaukaan, silleen aika kaukaanta. Ja mielellään korkealta, että se on alaspäin kuvaa. Mutta, niin. Onko semmosia mestoja sit ihan joka paikassa? Sitten se siunti on muutenkin, se on niin semmoista korpea, että kun ei tiedä sit semmosia. Se on vähän semmoista, että siinä menee sit koko päivä, jos sä lähet. Ei, tuolla on varmaan aika siisti paikka. Sitten lähet, se pitää kävellä. Hirveä joku semmonen kallio, joku. Niin kuin se olisi kalliolta, mä haluaisin kuvata. Sitten jos se onkin huon, niin kuin se näkee vasta siellä paikan päällä siellä kalliolla, että onko siinä joku edessä tai joku puu edessä tai jotain. Hirveä homma. Se pitäisi jotenkin. No ei se niin, no siinä ei Google Street Views ei auta kyllä siinä hommassa mitenkään. Ei sitä oikein. Mistä sen nyt tietäisi sitten? Oli kyllä vaunut.orgissa oli yksi kuva otettu. Se oli tosi hienosta mestasta, siuntiosta. Se oli vuodelta 85, mutta ei kai se kallio siitä mihinkään liiku. Niin se mesta on, mutta en mä oikein tiedä missä se oli. Ja sitten jotenkin, joo, no mähän oon ajoin tossa siuntiossa. Ei sen luulisi, että no ei hakkia, se sieltä löytyy yksi kallio, mutta ei se löydy sieltä niin helposti, jos ei tiedä yhtään. On kaksi suuntaa vaikka, kumpaa suuntaa pitää lähteä. Jos ei tiedä kumpaa suuntaan, niin se on melkein sit siinä, että ja sit jos haluaa kuitenkin jotain kuvata, niin varmuuden vuoksi lähtee kuitenkin tänne, mihin oli piti tullakin. En tiedä. Eikä niin, ei. Sit maantia mene siinä radan vieressä koko ajan. Väliin se lähtee ihan väärään suuntaan. Silleen
Ei. Mut nyt voi olla, että jotenkin toi juna nyt, ei tässäkään nyt, eikä tota lampeekaan nyt jaksa kuvat tuntitolkulla. Niin jos menis vähän junaa, junakuva. Kyllä oon mä sen Kirkkonummentien ennenkin ajanut fillari, siinä on hienoi. Siinä saattaa olla yksi hieno mesta. Sitten kaikista parasta olisi silleen, että olisi tie menis, tulisi kummatkin. Mutta se voi olla liian vaikea. Tai ei oo semmoista varmaan. Tai silleen, että se... Ei kun hetkinen. Nääkin pitäisi oikeastaan... Tää on vähän tämmönen harjoittelupäivä. Kattoo kartasta eikä ihan tarkkaa. Ja juna-aikatauluja kattoo ja... Et tulee ihan kuvaamaan junia. Tää oli nyt tämmönen vaan. Ja no alko se aurinko nyt sit paistaakin. Sit loppujen lopuksi. Mut tota... Niin, se oli kyllä ihan pilvessä tossa. No joo, säästetään tota videoa tosta. Niin ja se raktori on edelleen. Ei se eilinen, vaikka eilen tuli raktorivideo, mutta ei se... Se ei miellyttänyt tarpeeksi. Se ei nyt vielä kelpaa. Ja touko on kohta tehty, ei tässä ehdi kohta enää. Ja elonkerjuu ei ole sama juttu. Minua ei se elokuu sitten enää niin viehätä. Sen pitää olla nimenomaan toukokuu. Kaikki on alussa. Elokuu on masentava, niin kuin sunnuntai. Kaikki on jo ohi ja loppu ja suksi tulee. Se ei ole kato niin helppoa tämä tallahasseen elämä. No niin, moikka. Nyt sammutetaan tätä. Kauas tää on. 7 minuuttia. Piti vaan tulla tämmönen pieni. Joo, moikka.